No Peltoniemi on vanha perheyritys, minkä isä Esko on perustanut silloin 70-luvulla. Ja isähän teki silloin alussa niin kaappikelloja ja kaikkia tuommoisia puusepähommia. Kun isä omakotitaloja rakenti, asiakkaat kysyivät, että mistä saisi keittiökalusteita. Isä sitten, että no, hänhän voisi tehdä ne. Ja sitten alkoi tulee niitä kalustekyselyitä niin paljon, että sitten se ei enää kerennyt tekemään niitä taloja. Minut yritettiin laittaa sitten tuonne lastentarhaan. Mutta minä siellä halunnut olla, niin se isä sitten, että no ei siinä mitään. Poika lähti rakennukselle matkaan ja minä siellä rakennuksella pyörin pikkupoikana sitten ja tein lentokoneita lauvan kappaleista. Ja kerran tein niinkin ison lentokone, että se ei mahtunut ulos, kun oli niin kauheat siivet. Itse olen ollut mukana perheyrityksen toiminnassa ihan pienestä lähtien, että ensimmäiset kuvat oli ihan sieltä isän askarteluhuoneen lattialta, missä minä juuri osasin kävellä, niin isä oli antanut mulle porakoneen ja sitten sillä porailin semmoista pientä miniä ja sehän hurahteli vähän lattiaan sitten ja siitä tuli vähän sanomista ja siinä on tullut porakone tutuksi ja sen jälkeen kaikki muutkin työkalut, että lähes koko elämä on ollut tässä kalusteitten ja puualan parissa. Tekeminen on muuttunut tietokoneiden automaation myötä hyvinkin paljon, että aikaisemmin kaikki tehtiin käsityökaluilla ja tänä päivänä ne tehdään tietokoneohjatuin konein. Aikaisemmin keittiö oli semmoinen pieni loukko jossain kodin nurkassa ja tällä hetkellä se on kodin keskipiste ja ruokaa laittaa tänä päivänä koko perhe ja se on kyllä muuttanut keittiöiden suunnittelua ja vaatimuksia. No, keittiöihin liittyviä innovaatioita ja muita on tullut vuosien aikana paljon. Yksi isoimmista on hidastinlaatikot ja saranat ihan viime vuosina ja myös kaikki mekanismit, ylösaukeavat mekanismit on kehittynyt huimasti. Ja toinen, mistä itse on ylpeä, niin on se integroitu LED-valaistus, mikä oikeastaan me on kehitetty ja ollaan varmasti oltu siinä edelläkävijöitä Suomessa, jopa Euroopan mittakaavassa. Se, että Peltoniemi on perheyritys, merkitsee ensinnäkin itselle sitä, että on koko sydämellä mukana toiminnassa ja myös sitä, että otetaan työntekijät huomioon ja ei ehkä koko ajan mennä eteenpäin dollarin kuvat silmissä, että siinä on selkeästi tunteet mukana toiminnassa.